Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa perjantaita kaikille katsojille. Tässä tämmöisessä lievässä lumisateessa lähdetään kohti. Ja onpa toi muuten sisävalo tavallaan aika hämärää. Noin. Niin perjantai tosiaan. Täytyy käydä tuossa Tesoman länsitorilla hakea yksi paketti. Eli siinä on tullut pakettiautoon mulle yksi paketti, niin mä käyn hakemassa pois sen. Eli tässä mennään kohti Tesoman uutta liikekeskusta. Tosin ei se uusi vielä ole valmis, mutta voi kai sitä uudeksi sanoa, kun se on jo perustukset tehty. Tämmöistä. Vähän on tänään lunta puskenut ja mä vähän testaan tässä nyt samalla ne kahden kameran käyttöä molempiin suuntiin. Katsotaan miten tää toimii, että editoimaan tätä joutuu, mutta en mä tiedä. No joo, saa nyt nähdä jaksaako tätä nyt kukaan katsoakaan, kun tässä ajellaan. Ja miltä se näyttää tuolla myöhemmin tuolla YouTubessa, mutta me näemme sen. 21-bussi tulee vastaan, Lialahti Turkola. Niin se tulee tuolta Tesomalta pitemmän Vikurin kautta ja nyt me mennään tästä Tesomalle. Hyvin nyt valot suosi onneksi jotain. Tänään on siis perjantai 13. päivä. Ja ilma kyllä on semmoinen, mutta tänäänhän toi Veikkaus lanseerasi sen uuden pelin, eli missä pitäisi arvaa kohteet väärin, niin voittaa se. Eli periaatteessa se on toi keno niin kuin molempiin suuntiin, paitsi että numeroita on vähemmän valittavana, eli peli on mun mielestä aika vaikea. Saa nyt nähdä sitten. Eli tällä jos ajattelisi, että näin kun on 13. päivä, niin voisi tehdä kun vaihtui tuo loto-uudistus, eli tuli 40 numeroa, niin ainakin kahden seuraava kierroksella tuli numero 40, kierroksella tuli numero 40 arvonnas, niin jos nyt tekisi niin, että laittaisi numeroksi, mitkä ei ainakaan osu, niin 13, 1 ja 2, 0 ja 17, niin siinä on se 4 numeroa. Mutta mitään siihen lisäksi keksiksi. Tässä on tää Tesoman uusi palloiluhalli. Mä en tiedä näkyykö se tuossa videolla. Tuossa se on vasemman. No vähän huonosti se tähän näkyy. Mutta näin lähestymme Tesoman keskustaa. Joo, saan nyt nähdä sitten, saanko mä tuot pakettiautomaista paketin vai tuleeko siinä sitten tämän 13. päivän karma esille, mutta katsotaan. 30 rajoitus tässä. Tässä on tuo näkyy tuo liikekeskus. On se nyt aika korkeaksi rakennettu. Tonne ei viitti edes yrittää autoa. Mennään tuonne K-kaupan pihaan. En luulisi tähän aikaan vielä nyt hirveä ruuhka olevan. Tietysti perjantai ja tilipäivä monilla niin voi olla, että olen väärässä tässä, mutta katsotaan. Ainakin ajan muuten moottoritien kautta pois täältä. Täällä voi olla ruuhkaa täällä, en tiedä. Joo, tässä mennään K-Market. Tervetuloa ja käydä katsoa, jos saisi paketin. Mä en ole näitä pakettiautomaatteja käyttänyt, mutta tuskin tää nyt maailman monimutka siinä on. Mutta 13. päivä tänään, niin voihan se olla, että siinä oma haaste on. Onkohan täällä muuten yhtään tilaa? Kuolahan on paikka. Ai täällähän vaikka hyvä mykkö, tuossa svenska. Pannaanpas tosta noin, niin päästään helpommin pois täältä. Mutta tämmöstä mukavaa perjantaita katsojille. Käydäänpä tuossa vähän asioimassa tuossa K-Marketissa. Tässä kelloahan se on tasan 2.